Miksi ei kannata muuttaa Lappiin? Nämä 3 asiaa mä oon ainakin hoksannut tässä 5 vuoden aikana, mitä mä oon asunut 200 kilometriä napapiirin pohjoispuolella. Ensimmäisenä on se, että jos tarvit jotain tavaraa just nyt heti kauppaan, ei ole sitä 100-200 metriä ja lähikauppa voi olla pitkänkin matkan päässä. Meillä isompi kaupunki on 2 tunnin ajomatkan päässä ja yleensä se tarkoittaa sitä, että sinne kun lähdetään, niin silloin ollaan valmistauduttu siihen, että autohuollosta lähtien hoidetaan kaikkia. Se asettaa tiettyjä rajoitteita, mutta nykypäivän logistiikka ja tavaran tilaaminen netistä mahdollistaa kuitenkin ihan samanlaisen elämisen kuin sit siellä kaupungeissa. Toisena asiana tulee mieleen se, että pitää olla valmis oppimaan uutta ja hyväksymään se, että kaikkiin asioihin ei välttämättä heti löydy ulkopuolelta ratkaisua, vaan pieniä niksejä pitää opetella ja hyväksyä se, että etäisyydet täällä on valtavan pitkiä ja apu saattaa tulla aika pitkänkin ajan päästä ja semmoisia pieniä käytännön juttuja pitää opetella ja halu myöskin ottaa selvää asioista niin, että pärjää täällä. Ja 3. asiana yksin, mutta ei yksinäinen. 5 vuotta mua on täällä opettanut siitä, että aika paljon täällä saa olla omassa rauhassa, mutta se mahdollistaa parhaimmassa tapauksessa aivan uudenlaisen maailman sekä itsensä tutustumiseen että sitten ympärillä olevan tilan myötä kaikkeen muuhun elämään liittyvän pohdiskelun. Täällä olo ei missään tapauksessa ole yksinäistä, vaikka täällä saa viettää omassa rauhassa pitkiäkin aikoja. Vastapuolena on se, että täällä on ihan valtava yhteisöllinen meininki. Naapurit tuntee toinen toisistaan ja koko kylä tukee tarvittaessa ja auttaa. Ja se on poikkeuksellista nykyajan maailmassa.